Ja on ollut näitä todellakin näitä murheen mustia synkkiä pilviä myös vaimon kohdalla, että tässä reilu 3 vuotta sitten niin hän tuli kotia ja sanoi mulle, että hänessä on pahanlaatuinen syöpä. Mä että mitä sä puhut, että niin kuin sanattomaksi pitkäksi aikaa, että itki ja sanoi, että kuule, että kokeet on tullut hänelle ja hänessä on pahanlaatuinen syöpä. No, se vie kyllä kuulkaa sellaisen niin sanattomaksi ja niin hiljaiseksi, kun tulee tuollaisesta sairaudesta kysymys, niin että pitkän aikaa oli niin kuin Jumala eessä ja oli niin kuin hiljaa ja kuitenkin kysymysmerkkiä tuli heti, että Jumala, miksi näin? Ei syytöksiä, vaan tuli kysymyksiä, miksi näin? Ja Jumala sallii meille näitä koettelemuksia elämään. Mutta hän seisoo vierellä kuitenkin. Ja se meni niin pitkälle tämä sitten, nämä hoidot alkoi 2009 ja syksyllä. Ja ne meni niin pitkälle sitten, että se sai 35 kertaa sädehoitoa. Ja sädehoito pääsi nousemaan ylös aivoihin ja tasapainoelimeen. Ja häneltä meni puhekyky, häneltä meni muisti, häneltä meni kävelykyky. Elintoiminnat meni tosiaan, että hän makasi kuin vihanne siellä sairaalassa niissä letkuissa ja laihtui ihan luurangoksi. Ja mä ajattelin, että näinkö se elämä päättyy. Että näinkö tämä aika erottaa meidät toisistamme. Että eräänä päivänä tietysti me ollaan jälleen näkemisen toivossa uskomina ja sillä lailla. Sitä rukoiltiin. Mä paastusin, mä rukoilin. Mä sanoin, että Herra, sä oot luvannut, että kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Joo. Että sinä et tunne, Herra, yhtäkään mahdotonta tapausta. Ja sitten kun meillä on tuo internettityö, tuo Baltarkki-työ, niin meillä oli sellainen veli siinä adminina, niin kuin Tuomo Kulpakko, varmaan ehkä tunnetkin Ruotsissa tuolla, se on työntekijänä tuolla, voi että kun mä nyt muistasin sen paikan, mutta se on Ruotsissa kuitenkin työntekijänä. Nyt mulla unohti, se tuli ajatus katko. Mutta Tuomo on sellainen, olisiko se 60 paikkeilla oleva mies ja palvelun ikänsä Jumalaa. Mä yritin muistaa sitä paikkaa, mutta kyllä se tulee sieltä. Niin se tuli tuohon Skypeen sitten samaan aikaan. Ja mä olin ollut just katsomassa sairaalassa Meriaa ja mä en sanonut siihen mitään kontaktia. Ja mä näin sen ja monet kun kävi katsomassa, niin monet sanoi, että tuosta ei ihminen enää selviä. Ja se oli hirvittävää tuska aina mulle, kun me lähdettiin pois sieltä, kun ystävät sanoivat, että tuosta ei voi ihminen enää selvitä. Kun aina vaan meni pahempaan, niin se oli hirvittävä tuska, kun mä lähdin yksin kotia sieltä. Ja sitten päiviä oli aina, kun kävin siellä, totta kai montakin kertaa päivässä kävin katsomassa. Ja aina se tuntui niin vaikealta, että miltä se nyt näyttää tilanne taas, kun sinne menee. Ja sitten Tuomo tuli siihen, Skypeen tuohon internetti sinne Skypeen hetkeen ja otti muuhun yhteyttä siinä sitten, mä sitten kerroin, mikä on tilanne, että nyt Meria on niin huonona, että onko viimeisiä hetkiä sitten, että alkaa olemaan niin huonossa kunnossa, että kun ei saa kontaktiakaan siihen enää. Ja Tuomo sitten siinä sanoi, että rukoilla asian puolesta, niin mä sanoin, että joo, että Matteus 18:19 sanoo, että mitä kaksi sanoo keskenään, niin sen he saavat. Ja me verottiin sen Tuomon kanssa siihen ja mä sanoin, että nyt Jeesuksen nimessä se muutos tulee. Kuoleman henki väistyy. Ja kaikki nämä sairaudet lähtee, että nämä joka ikinen syöpäsolu kuolee siitä ja lähtee ulos. Ja terveys pitää tulla, se on niin totta kuin Jeesuksen verihaavat on. Ja sitten mä lähdin sinne sairaalaan, ajatelkaa siinä oli muutama tunti väliä. Mä menin sinne sairaalaan ja mulle yritti tulla pelkoa. Vihollinen yrittää aina tuoda pelkoa ihmisen elämään. Yritti tuoda pelkoa, että kun sä meet, niin sä voi olla, että sä, se ei ole enää niin kuin hengissä ja rupesi kaikkia tollaisia vihollinen, että Jeesuksen nimessä väisty minusta, että se elää siellä ja se parantuu. Ja sitten kun mä menin ja avasin sen huoneen, missä Meri oli yksityishuoneessa jo. Ja jokainen tietää, kun siirretään ihminen yksityishuoneeseen, mitä se tarkoittaa. Mä avasin sen yksityishuoneen oveen ja mä näin niin. Mä näin omilla silmillä. Elämä oli palautunut. Ajatelkaa, muutamassa tunnissa Herra teki näin valtavan ihmeen. Käänsi sen. Mä olin käynyt siellä muutama tunti aikaisemmin. Ja mä olin niin iloinen, että mulla ei ollut sanoja. Mä näin se omilla silmillä. Mä vielä sanoin Herralle, että anna mun nähdä omilla silmillä tämä homma.
Ja kun mä menin sinne, niin tuota, kun mä avasin sen oven, niin mä näin, että hyvänen aika. Täällä on ihan erilainen tilanne. Ja siitä lähti se parantuminen pikkuhiljaa. Ja tuota, sitten tuota, lääkärin tutkija ne sanoi sitten, kun tehtiin kaikkia kokeita, että täältä ei löydy syöpäsuhteita. Ajatelkaa, neljässä kuukaudessa, niin kun otettiin selkäydin näytteet ja kaikki, niin sanottiin, että kaikki on täysin puhasta. Ja sitten vielä yritti epäuskoa tulla mun elämään ja vihollinen yritti kaikki, että ei, se vaan nyt näyttää tuollaiselta tämä tilanne. Ja sitten Tampereelle isompiin tutkimuksiin vielä mentiin, niin se lääkäri sanoi, että se on kuivunut pois. Että kyllä on ihmeellisiä asioita, mä sanoin, että kyllä mä tiedän mikä on, että Jeesus sen on parantanut.